Mie en pyytänyt sinua siivoamaan. Mie en pyytänyt sinua tiskaamaan. En kollaamaan lunta. Mie tahoin, että sinä kävisit ostamassa meille digiboksin. Sulla oli koko päivä aikaa. Sinä hommaat sen digiboksin aamuun mennessä. Tai tämä oli tässä. Mie muutan Tiinan tykö Tampereelle tasa 9 reikä. Ei tarvitse jankuttaa. 9 reikä! Ja kuka ajaa? Se on 200 kilsaa suuntaansa. Jäikö sulle rahaa? Tehdään matkalla. Mie semmoista hunteerasin, jos me tulisi ostamaan digiboksi. Onko sulla HD-telekka? Mie tarvii semmoisen, missä on timeshifti. Tuossa on tunnin timeshifti. 2 viritintä. Helvetin hyvä kuide. Niin. Olen me käytettyä. Tää on kyllä semmoista lööperiä, että eikä me puhaluteta koko kööri. Tuli pikku vorse major. Ylläri pylläri. Vaimo, älä ole. Meillä melkein kaikki laitteet on. Tarvitsisiko kyytiä? Pääsit haluamaan. Vaikka kaikki eivät niistä pitää. Kerrä kynttilät pois, en mä tarvitse nyt romantiikkaa. Toiko se sen boksin? Siinä oli pari muuttujia. On meillä stereo, televisio, mikroaaltouuni ja videonauhuri. Minä olen aivan kovana, kun minä vaan ajattelinkin sinua. Kokeile vaikka. Tämmönen häslinki yhdestä digiboksista.